Moikka, hyvä kuuntelija ja katselija. Jumala puhui minulle asioita Raamatusta, joita haluan jakaa tänään. Käännytään Raamatun puoleen. Ja aloitetaan tuosta ensimmäinen Pietarin kirja 4. luku. Ja 1-2. Siinä, että koska siis Kristus on kärsinyt lihassa, niin ottakaa tekin aseeksenne sama mieli. Sillä joka lihassa kärsii, se lakkaa synnistä. Ette te enää eläisi tätä lihassa vielä elettävää aikaa ihmisten himojen, vaan Jumalan tahdon mukaan. Niin mulle toi puhuu siitä, että kun Kristus kärsi lihassa, niin hän jätti meille esimerkin. Hän oli valmis kärsimään lihassa, tehdäkseen isän tahtoa. Niin samalla tavalla meilläkin tulisi olla sama mieli, että me oltaisiin valmiita kärsimään lihassa, tehdäksemme Jumalan tahtoa. Että se, joka lihasta kärsii, se lakkaa synnistä. Se on itse auttanut monissa kiusauksissa ja taisteluissa, että kun on kieltäytynyt kiusauksista tai himoista niin edelleen, niin sitten kun on ollut valmis kärsimään, niin on niin kuin voittanut sen. Ja sitä niin kuin Jeesus halusi tavallaan tehdä meidän sydämessä sitä työtä, että Jeesuksen seuraaminen ja kärsiminen kuuluvat yhteen. Ja luetaan tästä Matteuksen evankeliumi 10. luku ja 38. Joka ei ota ristiänsä ja seuraa minua, se ei ole minulle sovelias. Mitä ristin kantaminen tarkoittaa? Mulle se tarkoittaa sitä, että risti on uhrin antamista, valmiutta kärsiä, valmiutta pistää lihan himot ja halut kuolemaan, ja häpeän kantamista. Ja se on niin meidän valinta, että me valitaan ottaa risti ja seurata Jeesusta. Että me ei voida seurata Jeesusta ilman, etteikö siihen liittyisi jotakin kärsimystä. Niin meidän on valmis niin kuin, kärsiä hänen tähtensä ja antaa uhria, kantaa häpeää. Ja sanotaanko vielä tuo Luukkaan evankeliumi 14. luku ja 27. jae. Samaa teemaa, ristin kantamista. Jos joku ei kanna ristiä ja seuraa minua, se ei voi olla minun opetuslapseni. Että me ei voida olla Jeesuksen opetuslapsia, jos ei me niinku oteta ristiä ja kanneta sitä. Ja risti, niin tuossa Matteuksen evankeliumi 10. luku ja 38, siinä sanotaan näin. No, laitetaan vaikka Luukkaan 9. luku ja 23. Otetaan tosta kohta. Ja hän sanoi kaikille, jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itseensä, ottakoon joka päivä ristinsä ja seuratkoon minua. Sillä joka tahtoo pelastaa elämänsä, hän kadottaa sen. Mutta joka kadottaa elämänsä minun tähteni, hän pelastaa sen. Jeesus kysyy niin meidän sitä vapaa tahtoa, että halutaanko me seurata häntä. Niin jos me halutaan seurata Jeesusta, niin meidän tulee kieltää meidän lihan himot ja halut. Ja siihen me tarvitaan pyhän hengen työtä. Raamatussa sanotaan, että hengellä kuollettakaa lihanteet. Mä oon niin omassa elämässä niin kokenut sitä tavallaan, kun mä oon lukenut Jumalan sanaa ja lukenut niin kohtia tuohon niin lihan kuolettamiseen, niin se on antanut mulle voimaa kuollettaa niitä lihantekoja, että itsestään meillä ei ole voimaa, mutta kun me täytetään itteemme Jumalan sanalla, Jumalan sana täyttää meitä,
että me ollaan niin kuin hengellä, niin me voitetaan niitä kiusauksia, mutta sitten jos ei me niin kuin oteta aikaa Jumalan kanssa ja vietetään niin kuin aikaa rukouksessa ja lueta sanaa, niin sitten meidän se henki ei ole niin vahva ja se liha on niin vahvempi. Ja sitten mulla on toinen sanan paikka, niin se on se seuraava ja sillä joka tahtoo pelastaa elämänsä, hän kadottaa sen. Mutta joka kadottaa elämänsä, minun tähteni hän pelastaa sen. Että me voidaan nyt yrittää pelastaa meidän elämä, että tämä maailma tarjoaa niin kuin himoa ja haluja, nautintoja, rikkauden viettelystä, maailman kunniaa. Että jos me yritetään ottaa niistä kiinni, rikkauden viettelystä, maailman himoista ja haluista, kunniasta, niin me kadotetaan meidän elämä. Mutta jos me niin kuin kadotetaan nämä niin kuin rikkauden viettelys ja maailman himo, lihanhalu, maailman kunnia, jos me kadotetaan ne Kristuksen tähden, niin me itse asiassa löydetään elämä, niin kuin Raamattu sanoo, että me löydetään se elämä. Että se on niin kuin lupaus meille. Ja Jeesus kutsuu meitä seuraamaan häntä. Johannes 10. luku, 4 ja 5. Luetaanpa se vielä. Laskettuaan kaikki omansa ulos, hän kulkee niiden edellä. Lampaat seuraavat häntä, sillä ne tuntevat hänen äänensä. Mutta vierasta ne eivät seuraa, vaan pakenevat häntä, koska ne eivät tunne vierasten ääntä. Niin Jeesus hyvänä paimenena niin kutsuu meitä seuraamaan häntä ja Pyhä Henki sen niin vahvistaa meille. Ja sanon niin tämän kohdan 1. Pietarin kirje 2 ja 21. Että se puhuu siitä mitä niin kuin se Kristuksen seuraaminen on osaltaan. Sillä siihen te olette kutsutut, koska Kristus kärsi teidän puolestanne. Eli luetaan tuo 20 ja eka. Sillä mitä kiitettävää siinä on, jos te olette kärsivällisiä silloin, kun teitä syntien tähden piestään. Mutta jos olette kärsivällisiä kuin hyvien tekojen tähden saatte kärsiä, niin se on Jumalan armoa. Sillä siihen teidät on kutsuttu, koska Kristuskin kärsi teidän puolestanne jättäen teille esikuvan, että te noudattaisitte hänen jälkiään. Niin siinä sanotaan, että Jumala on kutsunut meidät siihen, että me hyvien tekojen tähden kärsitään, koska Kristus kärsi meidän puolesta, hän jätti meille esikuvan, että me seurataan hänen jälkiä. Kristus oli valmis kärsimään niin hyvien tekojen tähden. Ja kun Raamatussa sanotaan, että ottakaa joka päivä ristinne ja kieltäkää itseensä ja seurakkaa minua, niin se on niin kuin meidän valinta niin kuin meille kaikille, minulle, sinulle, läheisille, kaikille ihmisille, se, että me otetaan se risti joka päivä. Eli että valitaan kärsiä, valitaan kantaa häpeää, valitaan niinku uhraamaan, kun me tehdään niitä valintoja, koska Kristus, kun hän teki sitä Jumalan tahtoa, kun hän otti sen ristinsä, niin hän kärsi, hän kantoi häpeää, hän antoi uhrin, niin kuin hän kielsi itsensä, kun hän teki sitä isän tahtoa. Niin samalla tavalla se on niin kuin meitä kohtaan sama haaste, minkä niin kuin Kristus meille antaa. Ja siitä seuraa niin kuin elämä meidän elämää. Ja se kuuluu niin kuin uskovan elämään se vaellus hänen edessään. Ja mä luen tässä vielä tuohon niin kuin
se on niin ristin kantamisen myös sekin, että mitä se niin myös tarkoittaa, että se tarkoittaa myös sitä lihan halujen ja himojen pitämistä kuolleena. Eli Galatalaiskirja 5. luku 24. Ja ne, jotka ovat Kristuksen Jeesuksen ovat ristiinnaulinneet lihansa himoineen ja haluineen. Että kun me kuulutaan Kristuksen Jeesukselle, niin me ollaan naulittu meidän liha himoineen ja haluineen ristillä. Eli pistetty kuolemaan lihan halut ja himot, niin kuin Kolossalaiskirjassa, että kuolettakaa haureus, himo, saastaisuus, ahneus, joka on epäjumalan palvelusta ja irstaus, että siihen niin kuuluu se, että sen niin oman lihan ja halun kuolettaminen. Se ei tarkoita sitä, että me kuoletetaan niin meidän niin oma tahto. Jumala antoi meidän oman tahdon, ja meidän tulee käyttää sitä Kristuksen seuraamista. Ja meillä saa olla oma tahto, ja omalla tahdolla me valitaan niin seurata Kristusta. Ja joskus se on myös sitäkin, että me ei haluta, että me ei välttämättä haluta aina tehdä Jumalan tahtoa joissakin asioissa, mutta sitten samalla tavalla kuin Jeesus Getsemanessa halusi tehdä sen isän tahdon ja juoda sen maljan pohjan saakka, niin samalla tavalla se on meidän elämässä, että meidän elämässä voi tulla sellaisia tilanteita, että me kuollaan niille omille lihanhimoille ja haluille, mitä me haluttaisiin, että Kristus saa elää meidän kautta. Ja sitten on tämä Galatalaiskirjan kohta, mutta pois se minusta, että minä muusta kerskaisin kuin meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen rististä, jonka kautta maailma on ristiinnaulittu minulle ja minä maailmalle. Että ristin kautta meitä on ristiinnaulittu. Että maailma on ristiinnaulittu minulle ja mikä maailmalle. Sen kautta, että me ollaan laitettu ne himot ja halut kuolemaan. Ja sitten se, mitä ajatellut, että ristiin kantaminen ei ole sairaus. Jotkut sanoo, että kun jollakin on joku sairaus tai vaiva, niin että se olisi hänen risti, että hän joutuu kantamaan sitä. Mutta Raamatussa sanotaan, että se on niin tahdon valinta, että kun tahdot seurata Kristusta, niin sä kiellet itsesi, otat joka päivä ristisi. Eli se on tahdon valinta ottaa se risti. Eli se ei ole sairaus eikä vaiva se ristin kantaminen tai vajavaisuus, vaan se on se, että sä oot valmis kärsimään, kantaan häpeää, antamaan uhrin Kristuksen tähden, kun seuraat Kristusta. Ja se on meille jokaiselle haaste. Ja mä luen vielä viimeisenä kohtana Filippiläiskirja, 1. luku, ja 29 jae. Sillä teidät on suotu Kristuksen tähden, ei ainoastaan uskoa häneen, vaan myös kärsiä hänen tähteensä, että meillä olisi katse koko ajan siinä uskon alkajassa ja täydelliseksi tekijässä Kristuksessa, että me ollaan valmiita kärsimään hänen tähteensä, koska Jeesus tuli tänne maan päälle, hän otti palvelija muodon ja hän nöyrytti itsensä, hän oli hamaan ristiinkuolemaan saakka kuulijainen isälle. Että hän kärsi meidän tähtemme ja näyttää meille esimerkin, niin se on meille kaikille esimerkki. Rukoillaan tässä. Kiitos Isä siitä, että saa rukoilla sitä, että me voitaisiin olla niitä Kristuksen seuraajia ja Kristus saa muodon meistä. Kiitos Isä siitä, että jokaisesta, jonka tämä kuuntelee tai katselee, anna sen olkoon meidän rakennukseksi ja ohjennukseksi ja kasvatukseksi vanhurskaudessa. Sä haluat, Jumala, kasvattaa meitä sun lapsina. Kiitos Isä siitä, että siunaa jokaista ja ei ole sattumaa, että kuka tämän videon katsoo, vaan oli tarkoitettu katsoa. Kiitos Jeesus tästä päivästä ja tästä tulee hyvä vuosi 2026 Jeesuksen nimessä. Aamen. Ole siunattu katselija ja kuuntelija Jeesuksen nimessä.